Mä sain tällä viikolla PR-lähetyksen Marsanalta ja Clinicalta, ja tää video tulee olemaan nyt näiden tuotteiden first impressions. Tästä paketista tosiaan löytyy tää heidän Black Honey Collection, ja mä oon vähän surullinen, että on limited edition, koska ylipäätään kun mikään tuote on limited edition, niin mua vähän surettaa, koska mitä jos mä rakastan sitä, ja sit sitä ei enää tuu saamaan mistään sen tietyn ajan jälkeen. Mut joo, tähän tosiaan kuuluu se heidän ikoninen Black Honey Lipstick. Sitten tässä on huulikilto, maskara ja sitten joku tämmönen niin kuin huuli- ja poskiöljy. Joten mä aion tänään näillä tehdä mun meikin. Mulla on itse asiassa tänään illalla yhdet mun kavereiden valmistujaiset, joten tää on vähän silleen riski, että heti tällaista niin kuin jotain tilaisuutta varten mä kokeilen uusia meikkejä. Hän ehkä mua mietityttää se itse ripsari, koska mä haluaisin laittaa tekoripset, mut joo, katsotaan sit mitä sen kanssa tapahtuu, kun sen aika tulee. Mä aloitan nyt tekemään mun meikkiä. Ja mä teen sen siihen pisteeseen saakka, että mä pääsen käyttämään jotain näistä tuotteista. Mä ihan nopea vielä unboxaan nää. Joka ikinen sävy on siis siinä ikonisessa Black Honey-sävyssä. Tää on nyt heidän Lip and Cheek Oil. Ja mä rakastan tätä pakettia, tää on niin chic. Tää on se heidän ikoninen huulipuna. Mitä tulee tähän huulipunaan? Mä itseasiassa nähnyt vuosien ajan jo tästä kaikkia eri asioita somessa, mutta mä en ole vain jostain syystä koskaan ostanut, niin mä oon ihan super innoissan. Nyt kun mä oon saanut nää käsiin, niin mä oon saanut kokonaisen niin kuin kokoelman. Tää on nyt se itse viininpunainen tai Black Honey-sävyssä oleva ripsari. Ja sitten viimeisenä mun mielestä tää oli nyt se heidän huulikilto. Ja oh. Jos tää ei huuda syksyä, niin mä en tiedä mikä huutaa, mut joo, nyt mä aloitan tekemään meikin. Mä tuun kohta takas. Okei, nyt mä oon päässyt tähän pisteeseen saakka, ja mä haluun laittaa kyllä tätä ripsiväriä, ja mä pyrin tekemään tän silmämeikin silleen, että mun ei tarvis laittaa mitään tekoripsiä tänään. Taivutan mun ripset, ja sit lähdetään testaa tätä. Tältä se sävy näyttää. Se näyttää kyllä yllättävän ruskealta, ainakin mun silmään. Tossa ehkä näkyy vähän enemmän semmoista punaisuutta, mutta silti aika ruskea mun mielestä, mutta ei se mitään, mä lähden nyt laittaa tätä. Ja täytyy kyllä sanoa, että mä tykkään tosi paljon tästä harjaksesta, että millainen tää on. Täytyy kyllä sanoa, että tälleen ensivaikutelmalta, niin tää ei hirveästi taitu mun mielestä punaiseen, että se on tosi tumman sävytteinen. Mä sanoisin oikeasti, että tää olisi jopa ruskeaan taittava. Mä laitan nopea vähän nestemäistä bronzeria, ja nyt mä aion siirtyä tähän Clinicaan. Tää oli se heidän Lip and Cheek Oil. Ja jos mä en ole täysin väärässä, niin mun ymmärtääkseni kaikki tällaiset niin kuin öljypohjaiset tuotteet olisi hyvä laittaa mahdollisimman niin kuin omalle iholle, koska mä en haluaisi laittaa tätä sen meikkivoiteen tai minkään muun jutun päälle. Niin mä laitan tätä nyt tässä kohtaa ihan vähän ja sit mä yritän vaan välttää mun meikkivoiteen kanssa tätä aluetta, mihin mä oon laittanut. Tai itse asiassa tehdään silleen, että mä teen tälle puolelle näin. Ja sit onpa toi kaunis sävy. Siis tää on niin semmonen luonnollinen, ihan kun mä olisin tietysti ollut jossain niin kuin ulkona, vaikka pakkasessa tai hölkkäämässä. Onpa ihana. Okei, mutta täällä toisella puolella mä nyt teen silleen, että mä laitan meikkivoidetta, niin katsotaan miltä toi näyttää sen päällä. Nyt mä oon laittanut meikkivoidetta, mä yritin välttää sitä punaisuuden aluetta. Toi kuulosti oudolta, mutta ihan sama. Ja nyt mä aion laittaa tätä ton meikkivoiteen päälle, koska kumminkin tää on öljypohjainen. Niin mulle ainakin logiikan mukaan it makes sense, että mä en hirveästi laittaisi tätä minkään muun tuotteen päälle. Ihan koska se voi tehdä siitä vähän ehkä läikykkään. Ja tosta tulee kyllä sitä punaisuutta, mutta mä en ihan mieluusti henkilökohtaisesti laittaisi tätä paljon ihan vaan koska tää on öljy. Tää on kyllä oikeasti, tää olisi niin täydellinen semmosiin no makeup makeup days, kun ei ole juurikaan mitään muita kasvotuotteita. Mut siitä huolimatta kyllä siitä tulee tosi tommonen luonnollisen näköinen sävyte. Ja kyllä mä tätä rakastan siitä huolimatta, vaikka mä en nyt halua hirveästi tätä laittaakaan. Mä laitoin vielä nopea mun peiteainetta, niin tässä vielä näkyy se punaisuus. Se oikeasti näyttää niin luonnolliselta. I love it. Mä kiinnitin nyt mun kasvot puuterilla ja mä halusin tulla näyttää, että miltä se punaisuus tuossa poskilla näyttää sen jälkeen. Se on todella todella hento, mutta se on siinä ja taas tosi luonnollisen näköinen. Mä tiedän, että Black Honey-kokoelma tai tuotteet ylipäätään on siis todella ruskean taittavia. Siis ne on niin viininpunaisia, että niitä voisi melkein sanoa ruskeaksi. Niin sen takia mä en yhtään ihmettele, että ripsarikin näyttää periaatteessa ruskealta. Mutta en mä tiedä, mä olisin ehkä siitä vaan toivonut, että siinä olisi ollut enemmän punaisuutta. Siis tää on kyllä tosi kaunis lopputulos siitä huolimatta, mutta again, mä olisin vaan itse toivonut, että olisi ollut punaisempi. Nyt mä oon saanut mun meikin tehtyä ja mä otan nopea kaiken meikkivoiteen pois mun huulilta. Ja musta tuntuu, että itse asiassa Lip and Cheek Oil on täydellinen arkeen, koska tää on vaan yksi tuote. Niin mä eka swatchaan sen mun huulille.
tää on täydellinen nyt syksyyn. Siis se näyttää siltä, että mä olisin syönyt marjoja niin kuin parhaalla mahdollisella tavalla. Ja tää ei oo semmonen överi paksu koostumus, tää ei oo sille ollenkaan tahmee. Tää on tosi ohut ja miellyttävän tuntunen. Otan tän nyt nopee pois. Kokeillaan noita kahta muuta huulituotetta myös. Musta tuntuu, että nää on sit ehkä semmosia, että kun on oikeasti menossa jonnekin ja haluu jotain vähän pitkäkestoisempaa. Mut eka mä otan tän huulipunan. Okei, mä ymmärrän nyt jo tästä pelkästään, kun tätä laittaa, että kuitta on niin suosittu. Koska siis tän koko ja muoto on niin täydellinen tähän huuliin. Ja tää paketti, tää on niinku, ihan kuin piirtäis kynällä. Ihan identtinen kuin toi äskeinen huuliöljy. Miinus ehkä sit se kaikki kiilto, mitä siitä öljystä tulee. Mutta sitä varten on sit tää huulikiilto itsessään, joten mä laitan tätä nyt vielä tähän päälle. Aika mielenkiintoinen toi itse applicator. Oh my god, tää on aika paksu joo. Tää on niinku ehkä kaikista pigmenttisin näistä. Ja tää on myös tosi paksu. Aha. Tää on ehdottomasti ehkä vähän semmonen NS-tujumpi tavara, että tää kombinaatio pysyy paremmin. Mut joo, tossa oli nyt kaikki nää Limited Edition Black Honey-tuotteet. Ja täytyy kyllä sanoa, että mun lempparit on ehdottomasti nää huuli- ja poskituotteet. Mut tää ripsari ei ehkä nyt ollut ihan se, mitä mä olisin halunnut, toivonut tai odottanut. Nämä ehdottomasti jatkoon, mä rakastan näitä.